Unneruksen taika tai Unneruksia taika. Elikkä terve kaikille, se on Jere täällä, jos ette tiennyt, tai Jere PVP 2V:llä. Ja tällä kertaa mä tein viime videossa, kun mä tein noin Unneruksia, niin mulle sanottiin, että mä en tehnyt niinku tarpeeksi hyvin sillä tavalla, että mä en mennyt tarpeeksi alas, kun mä vedin noin Unneruksia. Mä menin silleen tyyliin, en mennyt edes maahan asti, vaan silleen niinku liian nopeasti jopa yritin, ja et se oli silleen, mutta tällä kertaa yritetään vetää 10 punnerusta, mutta silleen, että se menee ihan maahan asti, koska viimeksi ei mennyt maahan asti, niin se oli vähän huono juttu, ja sori, että mun käsi tärisee. Mä oon niin pärinöissä, että se on se syy, eli sen takia vähän tärisee tälle, että koko ajan kuuluu tommonen ääni, ja sitten ei pysty keskittyä. Mut kuitenkin, nyt tehdään sitten niitä punneruksia, kyllä. Täällä on kyllä vähän epäsiistiä, mutta toivottavasti se ei teitä haittaa. Ja nyt mä vasta huomasin, että mulla on farkut, eikä verkkarit, mut enhän mä mitään kunnon treenejä tässä tee, koska huomenna mulla on uudestaan salipäivä, et mä en niinku jaksa silleen niinku hirveesti tänään treenata. Mutta on se hyvä, että treenaa vähän, niin sitten jaksaa. Okei. Yleensä jos tekee punneruksia, kädet kannattaa olla yleensä aika leveänä. Näin. Ja nyt näin. Sitten vaan. Koska en mä viiti olla silleen, että ei jaksa. Koska kun mä kuvaan videota, niin silloin pitää jaksaa, ettei tuu itse semmosia, että ei vitsi, sä oot tommonen laiha luiker, joka ei jaksa mitään muuta kuin vaan pelata ja syödä karkkiin. Mut kyllähän tää tuntui vähän, ja sitten käsissä tuntuu yleensä eniten, kuin tekee näin. Sit mä voin tehdä joskus lisää tämmösiä, mä voin jopa yrittää tehdä 20. Mutta mä voin sanoa sen, että mä en vielä pysty tehdä 20, koska toi oli aika raskasta. Et piti olla kädet ihan näin leveänä, sitten pitää tyyli ihan mennä näin ja sit mennä siitä. Pahoittelen, jos nää videot on vähän tämmösiä lyhyitä, mutta toivottavasti kuitenkin tää video oli silleen hyvä, että se ansaitsisi tykkäyksen, eli tykätkää jos piditte, ja laitakaa kommentti alas, jos on kysyttävää tai muuta kerrottavaa. Ihmeessä tilaa kanava, jos sun mielestä nää videot on hyviä, tai muutenkin mun jotkut videot on hyviä ja mä oon hyvä tyyppi, tai mitä nyt sanois, vaikka jotkut on silleen, että tää on tämmönen leuhka teinipoika, joka yrittää olla joku kova jätkä. Painakaa kellonappia, niin teille tulee aina ilmoitus siitä, kun mulla on tullut uusi video. Ja ei tässä muuta, se on mun puolesta morjens.